Pukki, sulla oli jotain asiaa. Poku, kumman minä valitsen, punaisen vai vihreän hatun? No sulla on aina ollut toi punainen hattu, niin ehkä ois aina. Olet oikeassa, Poku, minä pitäydyn punaisessa. Pukki, sulla näyttäisi olla kaikki kondiksessa, kun kerran pystyt haaskaamaan aikaa hattujen värien valitsemisessa. Kyllä, tänä vuonna en ole möhlinyt, joten pysyn joulupukkina. Minulla on kilttiä tuhmalista tallella, en ole loukkaantunut ja kaikki porot on terveitä ja tallella. Vai ovatko? Kyllä, kaikki porot on terveitä ja ne on työnteossa. Joten kaikki on kunnossa. Voisin ottaa hyvin ansaitun lasillisen viiniä. Pukki, sulta jäi yksi asia mainitsematta, mutta se taitaa olla turha edes mainita, koska totta kai se asia on hoidossa. Niin, mikä asia? Joululahjalista. Että mikä lista? Pukki ei. Pukki ei.